E-Link-luokkaan tultuasi kannattaa ensimmäiseksi aina tarkistaa omat ääniasetukset, eli opettajan kuvan yläpuolella löytyy linkki ääniasetukset, joista saat oman koneesi ääniasetusikkunan esille ja sieltä voit käydä vaikka vaihtamassa sen äänilaitteen, joka sinulla on käytössä ja huomaat oman mikrofonisi toiminnan siitä, että tässä äänipalkit värähtelevät ja vaihtavat väriä. Ja paina sitten OK. Muuten toiminta. Alhaalla vasemmalla löytyy chatti-ikkuna, eli sinne voi kirjoittaa ja lähettää esimerkiksi Enterin painalluksella viestin. Kaikki opiskelijat, jotka ovat luokassa, listautuvat opettajan nimen alle, eli nyt täällä näkyy Olli-opiskelija ja opettaja tuossa hänen yläpuolellaan. Oletuksena yleensä opiskelijoilla on mikrofoni kiinni, kun he tulevat luokkaan. Jos sinulla on opettajalle asiaa, haluat puheenvuoron, oman mikrofonisi auki, löydät ylhäältä kämmenen kuvan, jota painamalla viittaat, eli opettaja huomaa sinun pyytävän puheenvuoroa.